Tervehdys vaan kaikki! Ensimmäiseen kokonaisen päivään Kiotossa ollaan herätty. Lähdettiin Annen kanssa hiukan eksploraamaan tätä meidän lähiympäristöä. Eli ihan kuten Tokiossakin, vielä ekana päivänä täällä me ei pihtetä lähteä minnekään, koska kaikki tästä meidän ympäriltä on tuntematonta. Me ei edes tiedetä, missä on meidän kaikki lähitarpeelliset kaupat. Eli nyt me ehditään lähikauppa, sitten me ehditään sellainen vähän isompi supermarketin tyyppinen. Kahvila täytyy löytää, hyvät ruokapaikat täytyy löytää. Täällä onneksi oli koko Skurri, eli se mun lempparipaikka, joten loistava mesta. Ja lisäksi huomattiin, että tuossa todella lähellä oli myös halpa arcade-mesta, joten jos tulee vähän pelihimoja, niin siellä voi käydä muutamat Tekkenit hakkaamassa. Ja yhä mä rummutan sitä, että tähän asti Kiotossa tuntuu ilmanlaatu paljon paremmalta kuin Tokiossa. Tää muistuttaa tosi paljon Suomen ilmastoa tällä hetkellä. Todella raitis ilma. Toki me nyt ollaan jo kovastikin syksyn puolella, niin sekin varmasti tekee oman osansa. Mutta mä tykkään siitä, että koko Kiotoa ympäröi valtavat vehreät vuoristot. Se jotenkin tuo sellaista kivaa ilmettä tähän kaupunkiin. Mä en osaa puhua enää. Kaikki tulee niin pätkittäisesti. Hiukan eilen illalla ja nyt aamulla tutkin, että mitä Kiotolla on tarjota. Ja tää on just sellainen paikka, kun mä veikkasinkin. Elikkä täällä on hyvin paljon shrineja. Ja oikeastaan kaikki nähtävyydet jotenkin liittyy vaan japanilaiseen kulttuuriin. Ja luonnollisesti kaikkein itse shrineen lisäksi mua kiinnostaa se Nintendo Headquarters. Mä tuun niin käymään joku päivä siellä. Mutta ei tänään vielä. Lisäksi Kioto on paljon rauhallisempi. Täällä ei ole läheskään niin paljon ihmisiä kuin Tokiossa. Ja yöaikaan etenkin tää on suorastaan kummituskaupunki. Musta tuntuu, että me tullaan viihtymään aika todella hyvin täällä Kiotossa. Tässä on sellaisia asioita, mitä suomalainen pystyy todellakin arvostamaan. Siis mä en voi kylliksi korostaa tätä ilmaa. Koko ajan haluaa täyteen vetää keuhkot. Täytyy sanoa, että nyt on niinku legit sellainen ensimmäinen vähän viileämpi päivä. Alkaa tosissaan tuntua syksyltä. Käytiin äsken ruokakaupassa hakemassa jääkaappia vähän täydennystä, niin siinä samalla kun lähdettiin sitten syömään, ollaan nyt ehtimässä ruokapaikkaa. Meillä oli pakko kääntyä takaisin kämpille, koska oli kylmä. Oli pakko hakea pitkähihainen paita. Nyt alkaa olla selkeämpi taas tää meidän lähiseutu ja todella hyvältä vaikuttaa. Kaikki tarpeellinen löytyy läheltä. Tuo ruokakauppa, missä käytiin, se oli yllättävän kattava. Tykkäsin kovasti ja sieltä itse löytyi myös hiukan Euroopassa tuttuja makeisia, kuten vaikka Haripoita. Ai siinä sama? Hei, täällä on kaksi näitä. Nyt mä en tiedä, mistä mä saan karkkia, jos pitää jollain perusvarmalla pärjätä. Maailman parasta ruokaa. Japanissa tuntuu tulevan pimeä niin kuin sormia napsauttamalla. Se vaan yhtäkkiä lankenee se täydellinen pimeys päälle. Tossa oli äsken mainio tilanne, kun me ummet ja lammet ehittiin jotain ruokapaikkaa. Aina katsottiin, että okei, potentiaalinen, mutta ei ehkä toi. Ei ehkä toikaan. Sitten lopulta me päädyttiin kävelemään vaan johonkin suuntaan. Ei tullut mitään vastaan ja oltiin tyyli, että joo, että mennään seuraavaan hyvän näköiseen paikkaan syömään ja mikä sieltä nurkan takaa tulee muuta kuin koko Skurri. Se mitä mä oon nyt miettinyt näiden mun ruokahaippausten jälkeen on se, että te saatte muuten myös vastata tähän, jos tiedätte, että minkälaisia japanilaisia ravintoloita Suomesta löytyy. Mä en oo siis ikinä tutkinut asiaa kummemmin. Mä oon aina vaan ajatellut, että okei, jotain susijuttuja, mutta kun mä en tykkää susista. Mutta onko Suomessa jotain muita hyviä japanilaisia ravintoloita? Kertokaa jos on. Semmonen ensimmäinen päivä tosiaan Kiotossa. Mä luulen, että huomenna meillä alkaa olemaan energiaa sen verran, että me mennään meidän
ensimmäiselle isommalle reissulle täällä. Selkeästi rentoutumiselle Kyoto on loistava paikka. Tokio on paljon kaoottisempi. Ja samalla täytyy musta laittaa hiukan enemmän vaatetta päälle. Ehkä nimenomaan se viileys löi kaikista eniten ällikällä, koska Tokiossa ei ollut yhtäkään näin kylmää päivää. Täytyy alistua syksyn nimeen. Teipä siinä ei vielä mitään hajua tosiaan mitä huomenna, mutta mitä ikinä se onkaan, tulette todennäköisesti olemaan siellä jossain määrin mukana. Nähdään, moi!